Morjes, moi! Se on Häksä tässä taas, terve. Mä nyt jännittää hirveästi tää. Mulla on taas vähän erilaista kamerasetuppia ja sun muuta tässä päällä. Niin. Joo. Ei siitä sen enempää. Toivotan, että toimii. Niin, me jäätiin tämmöseen kultaseen suihkuun täällä. Jatketaan. Cryostasista vähän eteenpäin. Mä kerkeen tätä hetken vaan pelaileen, mutta toivottavasti se riittää. Mulla on vähän nyt hiirimatto huonosti. Mä lähdin tähän vähän pelaileen vähän silleen niinku äkkiä vaan kamat kasaan ja pelikäyntiin ja noin poispäin. Mä en valmistautunut oikein mitenkään tähän. Okei. Mitä tää nyt tarkoittaa? Onks täällä vielä jotain? Okei. Laitetaan sitten menoks. Laitetaan vähän volaa kuulokkeisiin. Mikä se oli? Mikä se oli? Oliko siellä joku? Pitäisikö mun ottaa täältä joku kivääri vaikka käyttöön? No, ehkä mä nyt lämmittelen ensin. Ui, hyvät lämmöt tuli. Hyi saatana. Mä pelaan tätä semmoisessa aikamoisessa pimeydessä. Ja kananlihalla. Saatana kun yllätti. Mietinkin, että olipa yllättävässä paikassa tommonen. Ei! Noniin. Yes. Hyvä. Hyvä. Sillä jäi käsi vähän hassusti. Ai. Meillä on heltit vähän. Finaalissa se yllätti niin pahasti. Mitä mä kuulen tuolla? Vai kuuluuko se pelistä? Joku keikuttaa kaappia. Kuka keikutti kaappia? Sori, että mä oon vähän. The nuclear icebreaker Northwind hit an iceberg at 2:16 a.m. on the 24th of March 1968. The vessel's bow and starboard suffered heavy damage. Ei tää ei tee hyvää mulle nyt ollenkaan tää peli. Jännittää vähän liikaa. There were no casualties and the ship is currently still afloat. Repairs are underway but may take up to a week. So what happened? We came across that iceberg three hours earlier than I expected. How did that happen?
How could I screw up so badly? Was it one of those moments when nature teaches you a painful lesson, and you realize that even the most experienced dowser can get it wrong? Perhaps, perhaps. Vähän taas täältä nyt takas nää, mitä tuossa istuskellessa menetettiin. And let's get down on the road. On the road again. La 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 la, road again. Ihan sikana muuten panoksia meillä tässä kiväärissä. Huh? Tää on niinku umpikuja. Tonne meidän pitää päästä ilmeisesti. Hup! Mitä? Ai! Hikoilen, kun mulla on semmonen kuumotus päällä. Ah! Wop, wop, wop. Juu, juu, juu. Päästäänkö me tästä nyt? Kuka toi muuten on? Okei. Tätä se tiesi, että meidän pitää ottaa kivääri käyttöön. Tonne jo. Tuolta. Kaat. Kilin kolin vaan itsellesi. Kilin kolin. Kylläpä pääsi yllättämään. Siinä oli muuten ensimmäinen kuolema. Tai toinen. Eikö ensimmäinen. Ekan kerran se peli vaan kaatui. Jos ei lasketa niitä mun feilauksia näiden flashbackien kanssa. Ja niitähän ei lasketa. Okei. Okay. Sanoo meidän pelimies. Tai pelihahmo siis. Kannattaisikohan mun ladata tää asia? Jes, hyvä. Se on ladattu. Pidetään kirves kädessä. Mä haluan kyllä vetää nää ovet kiinni perässäni. To HQ. Urgent.
Considering the emergency, I feel that it is my duty, as an officer, to report that the wreck was a result of negligence and culpable inefficiency by the ship's captain. Breach of duty in the shape of ignoring ample warning on kädet jotenkin ihan puutunut. Warning equipment rod was the direct cause of the accident. My repeated appeals to the captain to deal with the threat were ignored. I further wish to inform you that the fact that the accident was not catastrophic was purely due to a set of lucky circumstances, especially considering the age and poor condition of the ship. I await further instructions. Okay. Roger that. Roger, Roger. Hetkinen. Oliks tää aiemmin auki? Varmaan, mutta mä oon vaan niin idiootti, että mä tajunnu. Eiku, eihän se voinu ollakaan. Doi! Mä pidän tän kiväärin kyllä kädessä. Miksei tää... Eiks tää... Ai kirveellä ei pysty blokkaamaan. No niin, no mä mietinkin. No sehän... Sepä on kiva kuulla. Vittu, miksi mä en mennyt tonne? Tyhmästä päästä kärsii koko keho. Tähän näyttää ihan meitsiltä. Meitsi pienen rännin jälkeen. Ah, nyt me ollaan taas täällä alhaalla. Eli takaisin siis. Hei. Ne. Okei. Ne laatikot on kadonnut. Ei me tosta korkeen... Meillä on kyllä aika ylhäällä nää lämmöt nyt. Mä pidän sen... Ladataan. Latasko se loppuu? Joo. Lyödään sut. Mä en halua, että sä oot täällä. Jes. Hiippaillaan eteenpäin. Se näyttää olevan... Tämä sellainen kaveri, joka meidän kuuluu pelastaa. Mitä? Hmm.
se olikin vähän erilainen. Mikä tärinät mulla on koko ajan päällä tässä. Tähän tuolla. Päästäänköhän me tonne jotenkin. Pakko nyt vilkaista vielä. Vai onks toi joku... joku reitti, jonne me ei vielä päästä. Kuteja olisi vissiin tai jotain, ainakin siellä kerättävää. Me varmaan päästään sinne, kun mennään eteenpäin. On tässä kyllä hyvä tunnelma tässä pelissä. Pakko sanoa. Missä? Ei, taas näitä. Ja se meni piiloon. Niin. Giggu. Sentään. Kiinni. Mites me nyt päästään tonne? Mistä lähtien näillä on ollut aseet? Oli muuten yllätys. Selvittiin säikähdyksellä. Kirjaimellisesti säikähdyksellä. Hetkinen. Voiko olla? Täydet lämmöt! Onko eka kerta, kun tulee näin täydet lämmöt? Oh shit, yeah! Suck my tits and call me Charlie oikeesti. This is awesome! Okei. Okay. Lisää pelastettavia! He's gone berserk! Get his rifle! Before he kills us all! Täh! Millä? Täh! Siellä se on.
Okei, nyt mä päästiin tänne ylös muut. Päästäks me tänne? Se on lukossa. Okei. Vittu kun säikähdi. Mitäs mä tonne alas? Eikö se ammu mua heti? Mut... Tässä ei mitään järkeä nyt.